Olemme Stora Enson Anjalankusken tehtailla ja testaamme täällä sähkökäyttöistä Volvon pyörivuorimaa tositoimissa. Tällä pilotilla haluamme ennen kaikkea kokeilla, miten täysin sähkökäyttöinen kone selviää näissä meidän monipuolisissa tehtävissämme ja haluamme saada selvyyden, että dieselkoneet voidaan mahdollisesti jatkossa korvata sähkökäyttöisellä kalustalla. Olemme yhtiönä sitoutuneet vähentämään absoluuttisia päästöjämme 50% vuoteen 2030 mennessä. Taustalla oleva kone kuvastaa hyvin, kuinka meidän tavoitteita laitetaan tapahtumaan täällä tehdasalueella. Kyseessä on 20-tonninen Volvon sähköinen pyöräkuormaaja L120 Electric. Ja sähkömoottori mahdollistaa muun muassa lyhyemmät syklit, koska se kiihtyy nopeammin. Kun otetaan huomioon sähkökoneen hankintahinnan lisäksi myös käyttökustannukset, huoltokustannukset, kaikki muut kulut. Ja kun verrataan kokonaiskustannuksia, niin sähkökone saattaa itse asiassa olla jopa muutaman prosentin halvempi kokonaiskustannuksiltaan dieselkoneeseen verrattuna. Ja laitetta on testattu ihan noissa meidän jokapäiväisissä normaalissa toiminnoissa. Siirretty materiaalia tuossa polttoainekentälle sekä sitten polttoaineen vastaanottohalleihin että taskuun. Tämä on vaikuttanut tuohon työsujuvuuteen ja turvallisuuteen siinä mielessä, että tuossa on tuo jarrutusenergian regenerointi, pystyy paljon enemmän säätelemään nopeutta kaasun kanssa. Ei tarvitse niin paljon ennakoida kaasun kanssa eikä tarvitse jarruttaa, että on todella paljon sujuvampaa, niin vaikka kasaa lähestyessä, niin voi suuremman nopeuden tulla lähemmäs kasaa ja kaasun kanssa säädellä sitten se nopeus siihen kasaan venytäessä. Helppo tökätä niin laturiin, siinä ei ole mitään, että laturin sijoitteluhan siinä on se, että kuinka sujuvaa se on, että sijoitetaan vaikka lähelle sit työkohdetta, niin varsinkin tällainen meillä, kun sama polttoainekentällä koko ajan vaan pyöritään, niin meillä on siinä iso haaste. Käyttäjäkokemukset, mitä olemme saaneet koneesta, ovat olleet positiivisia. Tällainen kone toimiessaan tuo huomattaviakin päästövähennyksiä meidän toimialueella. Tulemme jatkossa huomioimaan koneen käyttömahdollisuudet erilaisissa tehtävissä ja sitä kautta tulemme meidän sidosryhmille markkinoimaan, että tällainenkin kone on mahdollista ottaa käyttöön.